te omaa olutta pukkaa. Mistä tällainen idea? Idea tuli todella niin kuin yllättävältä taholta, alitajunnasta. Alitajunnasta tulee taide. Onko ollut taidetta? Kyllä se on. Ei se semmoista helposti lähestyttävää, mutta tiettyjä salaisuuksia niin kuin omaavaa tuotetta, niin ei sit tehdä ihan tosta vaan. Kyllä mä luotan siihen, että, niin kuin, että kun oikeat miehet asialla, tulee parasta taidetta. Ja alueella ja musiikillahan on ollut jokun asteinen suhde tässä jo vuosisatoja. Siis nimenomaan syy ja seuraus, mutta kukaan ei tiedä, että kumpi oli syy ja kumpi oli seuraus. Kyllä, ja te olette osa tätä evoluutiota ja vauhditatte kehitystä omalla panoksellanne. Ehdottomasti. Pohjoista viljaa, ehdottomasti. Kiitos.